No niin, morjesta taas. Tässä jaksossa laitetaan tuo vakiokerroksen säädin toimintaan tähän koneeseen, ainakin jollain tasolla. Tein sille semmoisen tukiravan, mihin tuli myös tuo väliäyhytin kiinni. Niitä ei tullut sen tarkemmin kuvattu, se oli niin semmoista. Vaati kaiken huomioon se itse tekeminen, kun oli sen verran monimuotoinen rauta, mikä piti tehdä. Ja nyt voittekin tästä videolta seurata, miten tuon säätimen käyttöönotto tälleen niin kuin sujuu. Sen paremmin kaunistelematta. Siinä on nyt kiinnikerravat maalattuna. Sen takia eri väriset kuin jämäpurkella loppu musta ensin ja sitten loppu jo oranssikin. Täkättänä purkit loppu. Se on tämmönen kohtuu monimuotoinen rauta. Piti ihan paikan päällä vähän niinku täpätä kassaa, ei muuten olisi osunut. Eli siihen tulee kiinni nyt tuo välijäähytin ja sitten tämä vakiokierrossäätimen moottori. Tämä on aika painava mötikkä, niin pitää olla ihan kunnolla niin kuin kiinni, että se ei, että kestää tuo teline. Se tulee tällä reaktiotangolla niin kuin vetämään tuota alkuperäistä syöttöpumppua. Se tulee kiinni tuolla alhaalla äkkyy, niin siinä on joku kansi. Olisiko se ollut mekaaninen tuo polttoainepumppu? Mekaaninen polttoainepumppu jossain versiossa, tässä se on vaan tuollainen pelkkä lätkä, niin siihen hitsasin kiinnikkö, mihin tulee pultilla kiinni tuo pitkä tanko. Ja sitten yksi kiinnike tulee tuonne venttiilikopan kahteen pulttiin. Se kiertää niin kuin tuo venttiilikopan tuolta sellainen U-rauta. Ja sitten kolmantena se tulee tässä tämä tukirauta, mihin tulee tämä väliöhytin kiinni, niin se menee tuonne syöttöpumppuun sitten kiinni tuolta etulaajasta. Kolmesta pistestä on kiinni. Seuraavaksi, kunhan saa tämän tähän pultattuun paikalle, niin pitää sitten tehdä tähän tämä imusari ja uusi lähtö. Eli tämä on niinku se orkkis. Se kääntyy niinku molempiin päin, mutta nyt kun pitää saada tuonne suoraan ylöspäin, niin mulla on tästä jo tämä pää otettukin tuohon. Me leikkaan tämän nyt tuosta laapajälkkä vielä poikki kokonaan. Sitten tuosta kävin hakemassa 4/5 alumiiniputki, niin siitä hitsaan sitten tähän tämmöisen niin kuin melkein suoralle vähän pienen kulman, mutta saa ahtoputket paikalle. Tämä kävi tähän aika hyvin, että tältä päästä vaan lyhensin. Tämä muistaakseni tuli tämän väliäyttimen mukana tuo. Ja tämä on taas sitten tämän Volkkarin koneen alkuperäinen, kääntyy vaan tuosta tuohon turvalle. Ja tehdään seuraavana, niin sitten on tämä projekti niin kuin aika pitkälti valmis. Tähän lähti siitä, että me rupesin pakoputkeen suunnittelemaan. Niin, ajattelin nyt, että tehdään nuo tuosta ensin, niin saa vähän nämä tilan niin kuin täyttymään jo, niin tietää vähän mihin ei ainakaan tee mitään putken kiinnikkeitä. Nyt kun saan tuon vakiokerrossäätimen moottorin tuonne paikalle, niin ei malta olla kokeilematta nyt sitä itse säädintä, että toimisiko se. Optimi tilanne olisi, että tämä anturi pitäisi saada nyt lukemaan moottorin nopeutta. Ja ihanne paikkahan se olisi tuolta vauhtipyörältä tai jostakin. Sinne ei nyt pääse, niin mä ajattelin, että me kokeilen, riittäisikö tässä laturin tuuletin pyörässä tuo, että saisiko se siitä tarpeeksi vahvan signaalin. Siihen teen tämmöisen hyvinkin yksinkertaisen kiinnikerauvan. Tulee tuohon laturille yöllä pultilla tuohon kiinni tämmöisessä niin kuin testikäyttöä varten. Tänne nyt laitoin kytkymen, missä laitetaan tuo tyhjäkäynti kautta työkierrokset päälle ja tuohon tulee potentiometri. Ja itse asiassa älylaatikko on sitten tässä tuoli alla kiinni. Siinä on tuo anturin johot laitoin paikalleen. Tää nyt nuo loput piuhat laittaa. Tuo on aika monimutkaisen oloinen tämä potentiometrin kytkentä. Sitä löytyy aika monta eri kytkentävariaatioa, niin katsotaan nyt lähtisikö se toimimaan tuolla.
Tämän mallinen on tuo potentiometri, tämä on 5 kilo-ohmin. Ja tuossa tuo sininen ja keltainen on niin kuin se itse potentiometri. Eli ykkönen ja kolmonen. Ja sitten kakkonen on tuo mustavalkoinen. Ja tuosta keltaisesta tulee sitten irtojohto, niin nämä on sitten tuohon tyhjäkäyntikytkimme. On laittaa tuohon johtokaavio, minkä perusteella tämä nyt on tehty. Toiseen päähän sitten tuo on se tyhjäkäynti. Tämä on se potentiometri ja tämä sitten tulee tuohon ruuppikohtaan kiinni. No niin, nyt on kytketty kaikki piuhat mitä tarvii. Eli A ja B on tuossa se moottori, mikä säättää tuota syöttöpumppua. C ja D on sitten se anturi tuolla, mikä nyt on sinne laturiin laitettu. Ja E ja F on virta 12 volttia. Sitten G ja H tuossa, niin siinä on se potentiometri. Ja tuo K ja L on tuo ruuppi. Ruuppi ja se menee kanssa potentiometriin siihen kolmanteen nippeliin paikkaan. Ja sitten tuo Idle M, se menee kojelavan napin kautta tuohon G. Asetuksiin en ole vielä koskenut mihinkään millään lailla. Voisi nyt ekana tehdä semmoisen homma, että ottaa täältä nyt tämän vielä pois tuon ja pistää koneen käyntiin ja katsoa, niin lähteekö se jo tekemään jotakin. Ja mitata sitten, että tuleeko täältä signaali. Se pitäisi noin 1 voltti AC:ta tulla tuonne. Mitata se tuolta, että miltä se näyttää ja kikkailla tuon tyhjäkäynti sun muun päällä, että katso, että rupeeko täällä niin liikettä tapahtumaan. Joo, kyllähän se jo jotakin teki, että ilmeisesti sieltä anturiltakin tulee nyt signaali. Käänsin nyt tuon tyhjäkäynnin ja speedin nyt ihan niin kuin pienimmillään. Pysä Kokkilan laittanut tuohon vaan tuo takaisin ja katso, että lähteekö sen niinku painamaan täysillä ja laukalla. Että jaksaako se edes kääntää tätä? Tuossa on aika tiukka jousi tuossa syöttöpumpussa. Joo, tässä varmaan oletuksena on nyt semmoinen, että tämä ei jaksa vettä syöttöpumppu, kun siellä on niin jäykkä tuo jousu. Minun pitää varmaan se jousu ottaa nyt pois tuolta, jos sitä saa löysennetty. Nyt on jousi otettu pois tuosta, jos ei nyt jaksas. Katsotaan mitä tapahtuu, lähtekö. Tullako run away? Kyllä. Ne kierrokset täysille samaan tien. Katsotaan mitä tässä säyttää. Startin puolin voisi ainakin laittaa minimille. Se pysyy tyhjäkäynti pysyy ok, mutta
hierosta jos laittaa, niin huohtaa tota vaikka ihan pienimmillään tuo, niin turhan paljon. Tässä saattaa olla semmoinen ongelma, kun tämä on niin kuin ajateltu, että se hammaspyörältä ottaa tuon anturin luenta, niin siinä on kumminkin 58 hammasta tässäkin. Ja nyt kun otetaan laturilta, niin siinä on vain joku 16, niin se tota, vähän tuo skaala on turhan kaukana. Joo, kyllä se rupesi toimimaan. Se tuo potentiometri tuossa, niin se toimii nyt vähän niin kuin väärinpäin. Eli tota, se pitää laittaa aivan niin kuin myötäpäivän kierittäen, niin kuin, että se on niin kuin pienimmille. Ja sitten kun lähdetään vastapäivän kierittämään, niin sillä kierrokset nousee. Että se on vähän hassun kurisesti. En tiedä, saisiko sen käännetty jotenkin. Sen osalta kyllä nyt toimii. Piti tässä ovet aukaista, kun siinä kun pari kertaa vähän kierroksia tupsotti, niin on semmoset savuttelät. Joo, siinä on tota kokkeli säättänyt sitä gainia ja stabilityä, mutta se ei kärsi hirveästi säättää sitä. On vähän niin kuin tarkoittaa, että onko se miten nopeasti se reagoi, niin kuin tavallaan tippuu kierrokset, niin se heti tota antaisi lisää, mutta nyt se jäpi vähän niin kuin humppaamaan. Me epäilen, että se johtuu tuosta, kun on nyt niin tota harvat nuo hampaat tässä nopeussensorissa. Veikkasin, että se toimisi paremmin, jos se olisi tuossa niin kuin startin hammaskehältä lukisi sitä nopeutta. Niin kuin nopeuden muutokset tulisi paljon nopeammin siinä, niin se saattaisi tota toimia ehkä paremmin. Eikä se hirmu pitkiä testejä nyt tehdä, kun tuossa ei tosiaan ole nestetä koneessa sisällä, kun se niin kuin näkyy, niin vuottaa edelleen noita entisiäkin tuosta. Vesipumppu aivan paskana edelleen. Tätä on vähän jäähty moottori, ettei nyt lämmöt karkkaa ja kokeillaan vielä pikkusen säättä, mutta muuten niin kuin toimii ihan ok. Eli tuon kojen lavassa vaan nappimista niin kuin painetaan työkerrokset päälle, niin se rupeaa säätämään syöttöpumppuun. Sitten tuosta saa säättää niin kuin niitä kierroksien kierrosta tuota halutunlaiseksi. Tää vielä vähän noin asetuksiin perehtyy, jos sen saisi vähän toimimaan silleen smoothimmin. Sitten testailla vaikka vähän ajella tuossa, että mitä se tekee, kun sitä kuormittaa. Joo, kahattahan vähän tuossa tota, mitä tapahtuu nyt kuorman kanssa. Millä tavalla se saa, sopiko se piettyä ne kierrokset tuossa. Kyllä se sitä säättää, mutta tota, tämä vähän vielä kokkilassa saada tota säätetty, ettei ihan noin helposti lähtisi humppailemaan tota se. Humppaa taikka kuole, taikka humppaa.
melkein pienimmillään tässä nyt nämä säädöt. Nyt on pienimmillään nuo, että se pitäisi olla mahdollisimman semmoinen pehmeä tuo säätely. Että se ei ihan ehkä lähtisi humppailemaan. Vähän käry noussut moottorista, niin kehtoisi hirveästi käytellä. Hirveästi nyt kyllä tuo runko kyllä tässä vehkissä. Toivottavasti se johtuu siitä, kun sitä ei ole vielä hitsattu. Tuon kun vielä, en tiedä saisiko sen tuosta samasta anturista tähän tuon kierrokset näkymään tuossa mittarissa. Ei tarvitsisi monia eri antureita. Voisi kokeilla toimisiko se nyt. Näkisi paljon se oikeasti on ne kierrokset tuossa. Ei kärsi ennen käytellä alakkaalla lämmin kone. Joo, vaikka vielä ihan säädössä onkin, niin se toimii, niin laskettaan. Eli sähköinen vakiokirros säädin, niin tämä sopi laittaa tehdään tämmöinen tyylikäs. Yksi juttu tehty jo listalta. On kaaha paikalla. Vähän joutui vielä säätämään tuota kierrossäädintä. Vähän jäpi humppaamaan helposti tuo kierros. Ihan tuo reilun kokoinen kaaha tähän, että ei tuota niin kuin täyttä sorakurma tuolla oteta, mutta tuommoiseksi yleiskahaksi ei tähän ole ihan hyvä. Isä toi tosiaan kun ei sillä hirveellä käytöllä tämä pikkukaaha on vähän turhan pieni niihin pyöräkuormaajiin. Tähän tämä on aika sopiva. On vielä ihan kohtuusopusuhtainen. Tuo on vähän reilu, mutta aika kauas jäpi tuo aisat niinku ylös tuossa sen verran korkealla nuo kiinni. Sopipahan alempaa kaivoa, jos tarvitsee. Ja sitten sain ilmanputsarin kotelon. Tää taitaa olla
Fordista tämä versio, niin toinen versio oli pyöräkuorma, se oli varmaan 10 senttiä vielä halakasin ja isompi, että se nyt on vähän ehkä iso tähän. Tämä ehkä tähän vielä sopi mahtumaan. Riippuu vähän minkä muoto se konepeiton tekki. Ilmeisesti tuosta niin kuin immee ilma sisälle ja tuosta lähtee moottorille. Ja tää on sitten tämmönen, onko se vähän niinku tarkoitettu, että jos sitä kondenssivettä tai jotta, niin se valluu. Tää purkko tuo ja kahto. Päätyläkkärä pitää, että sitä ei oo. Tai ehkä se johonkin tuohon voisi mennä. Sitä saas vaikka suoraan ylös tuo ilmanoton ja tästä sitten tehtyyn tuonne. Joo, laitan tuon kierroslukumittarin nyt käyttöön. Otin suoraan sitä vakiokierrossäätimen purkista, vaan vein tänne mittarille, niin se rupesi toimimaan. Se on 12-siipinen tuo tuuletuspyörä tuossa laturissa. Eli 12 hammasta per laturin kierros. Ja sitten mittasin nyt tuon kampiakselin hihnapyörän ja laturin hihnapyörän ja niiden suhteella kerroin sen 12 hammasta. Niin se on noin 27 kertaa tulee pulssi sitä laturin pyörästä per moottorin kierros. Ja sen 27 nyt laitoin tänne hammasluvuksi. Eli tuohon laitoin 27 tuohon hammasluvuksi. Niin se rupesi toimimaan ja näyttää ihan järkeviäkin lukuja. Mutta semmoisen huomasin tuossa, kun tämän, jos laittaa tämän kierroksen säätimen niin kuin työkierroksille liian aikaisin startin jälkeen, niin se aina niin kuin rynttää ne kierrokset tuonne tosi korkealle. Nyt kun sai tämän mittarin toimimaan, niin tästä niin kuin näki, että alussa se oli niin kuin jotta 500-600 kierrosta tuo tyhjäkäynti, mutta kun vähän aikaa sitä käytti, niin se muuttui reilu 900. Et siellä, joko siellä laturin hihna luistaa niin paljon tuossa alussa startin jälkeen, että se huijaa tavallaan nyt sitä, se ei niinku pie paikkansa. Tai sitten se laturi antaa häiriöä siihen singalliin. Et tuo niinku saattaa olla yksi osa syy siihen, että se välillä niinku humppaa. Että jos niinku äskenkin se toimi vähän aikaa, mutta sitten kun se lämpesi, niin se rupesi humppaamaan, niin sehän voi olla, että tuo hihna luistaa, kun tästä voi pyörittää laturia tällä tavalla, niin hihna luistaa niin koko ajan. Me epäilemme, että tuo on niin iso nyt vika tällä hetkellä tähän kierroksen säätölaitteessa, mutta tämähän onkin vain väliaikainen, että pääsin testaamaan niin tämän järjestelmän, että se toimii. Mutta nyt kun on tuo kierroslukumittari tuolla, niin tuosta näkee kyllä hyvin niin sen just tuossa startissa, että elää laita vielä päälle sitä työkierrosta, koska se rynttää tuo moottori ihan liian koville kierroksille. Sieltä tulee niin kuin väärää tietoa sille tietokoneelle. Nyt varmaan pitäisi ruveta tuntimittarakin toimimaan, kun on tuo kierroksen luku tuolla. Ja varmaan näitä muitakin, kun tässähän sai vaikka jos lämpötila nousi liian kovaksi, niin se niin kuin sammuttaisi periaatteessa tämän moottorin. Sitä ei aikaisemmin se ei toiminut. Epäilen, että se ei toiminut sen takia, koska sillä ei ollut kierrostietoa vielä. No niin, nyt on saatu tehtävälistalta ensimmäinen asia ruksittuu yli. Eli vakiokierroksäädin toimii, vaikka vielä onkin pientä parannettavaa siinä. Sen näkee sitten, kunhan saa sen anturin sinne hammaskehälle, että saako sen niin kuin säätämään sitä sille järkevästi ilman humppasta. Mutta se menee tuonne kessään sitten, kunhan saan koneen takaisin kasattu. Seuraavalla videolla jatketaan sitä tehtävälistalta erinäisiä asioita läpi ja alkaa tämä koneen purkaminen lähestymään pikkuhiljaa. Mutta ei kun ensi kerta. Moro!